Joo, no, sehän olisi taas ehtoota ja niin tehdäänpäs nyt tämmönen systeemi, kun on tämmöiset tarvikkeet. Katsotaanpas, mitä sieltä löytyy. Eli niin kananmunia on tuossa tuolla tavalla. Ja sitten on tuommoista puahtoleipää siinä. Tuommoista setterijuustoa näkyy olevan. Sitten on Emmentali mozzarella systeemi on vielä säkinpohjallinen tuossa, niin käytetään vähän tuotakin systeemiä. Niin sitten on tuommoista saanapalavi kenkkua, tuommoinen köntti. Tuosta tehdään semmoista pientä hakkelusta ja niin mittenhän noista nyt ruppee saamaan aikaan sitten, niin odotetaanpa jännityksellä. Mutta niin paistinpannuahan siihen tarvii ja semmoista kaikkea, että niin ei muuta kuin rakentelemaan. Siitäpä se lähtö. Joo, tuostahan se palavikinkusta on nyt leikattuna tuommoinen murikka irti kulumaan ja sitten otamme tuommoisen raastimen ihan jonkin tavallisen. Niin tuommoisella se tullaan kätevästi semmoista suikaletta siitä. No lopputuloksena kuitenkin ihan hyvä, että niin siinä on sitä kinkkusuikaletta nyt sitten ja nuo riepettipanna leikataan sinne mitä jää, niin ei tarvi sormia ruostua siihen. Sitten jatkuu. Joo, sitten vähän niin siirretään niin otetaan tuommoinen joku kuppi. Ja rikotaan siihen noita kananmunia. Pannaan nyt sitten vaikka kolme kappaletta. Siinä olisi ensimmäinen ja tuosta pannaan toista perää. Tuolla tavalla. Ja kolmas lähtisi tuosta. Noin. Se on siinä ja sitten huijautetaan pikkusen suolaa siihen sekkaan. Ei tarvi ihan mahdottomasti. Tuo riittää siihen. Sitten rauhittaan pikkusen pippuria. Sekkaa, että tulee semmoista kipakkuutta. Se on hyvä. Sitten otetaan tuommoinen joku vispillän tyyppinen, millä saadaan se sekaisin hämmennettää sitä aikansa, että ne menee tuolle velliksi tuossa. Katsotaan sitten tuo viskositeetti, jotta niin se menee semmoisessa vähän niin kuin luiruksi. Niin silloin se on hyvä, että niin vielä vähän. Silleen kun se ruppee oikein niin norona tulemaan tuosta vispillä käreistä tuo systeemi, niin se on aika hyvä, että niin. Joku tuommoinen. Joo. Se alkaisi olla aika hyvää. Ja sitten niin tehdään sillä viisiin, että niin pannaan pannua vähän lämpöiseksi tuossa. Ihan semmoiselle pienelle lämmölle. Aloitetaan kolmosella. Ja otetaan vähän voita kuopista. Siinä kun se naksuttaa, niin pannaanpa tuo voi tuonne pannun pohjalle tuosta ja otetaan siihen vähän instrumenttia, että niin suohan sitten hämmennettyä sitä, että tuohon se alkaa pikkusen sulamaan ja pannaan vähän vielä tehoja lisää, että ei ole ihan niin nuukalla vielä. Vielä vähän lisää. Tuossa tuommoisessa niin kuin kananmunan paistossahan pitää olla semmoinen mietolämpö, jotta niin se ei ruppe sitten niin kuin liikoo öhähtämään. Se aika herkästi kärähtää, että niin kannattaa aloittaa aina tuosta niin kuin pienemmästä ja pikkusen kerralla lisätä lämpöä, että niin jokainen lies on vähän sitten eri sorttinen tuossa hommassa. Eipä siinä.
tuosta se ruppee menemään ja tuota niin odotellaan, että voi sullaa siihen hyvästi ja tuota niin tulee semmonen tasainen systeemi siitä. Siitäpä jatkuu. Joo, sitten kun se alkaa tuosta kehittyä, niin tuota ehkä joku tämmönen lasta olisi varmaan parempi siihen, niin tuota niin kienelle sitten vaihdetaanpa se. Ja niin kuin näkyy, niin tuolla nyt on sitten voisulaana. Ja sitten tehdään sillä tavalla, että niin kipataan tämä tuota niin kananmunan hässäkkä tuohon noin. Ja sitten otetaan paahtoleipiä 2 kappaletta. Eli tuota niin pannaan vielä niin kuin noin päin. Tuolla tavalla käytetään sitä siinä ja kiennetään toisinpäin. Ja tuolle sama homma, uitetaan se tuossa liemessä ja kiennetään tuolleen toisinpäin. Sitten pikkusen lisätään lämpöjä tuohon systeemiin ja ruvetaan kahtelemaan, että niin milloin tämä alkaa niin kuin hyytyä tämä kananmunan hässäkkä tähän. Eli tästähän tullaan nyt semmonen niinku rasso ja erikoinen kananmuna hässäkkä, eli tuommoinen tousti. Tousti niinku munakkaalla periaatteessa ja tuota niin täytteeksi sitten laitetaan tosiaan settarijuustoa tuosta ja sitten kinkkua siihen vapi laittoi sitten täytteeksi ottaa muutakin, mutta katsotaanpas kohta kun se rupee tästä kehittymään. Vähän tämä systeemi niin pitkälle, että niin tuota tämä rupeaa onnistumaan. Pienellä lämmöllä vaan hehkutetaan sille, että se hyytyy tuohon ja katsotaanpa sitten mitä tapahtuu kun ollaan siinä vaiheessa. Tuolla se alkaa siihen jämähtää pikkuhiljaa ja pannua kannattaa pyöritellä sille, että tuon löysän velin saapi ajettua sitten semmosiin rakkoihin, että jos ne rakoja jääpi yllänsä, että niin se siihen rupeaa jämähtämään tuolla tavalla tasaisesti. Sitten vähän niinku heilasta riippuu aina ja pannusta sitten minkälaisia käyttää, että niin siinä vaan tärkeintä on se tosiaan, että pikkunen lämpöjä tuolla, että se ei mene sitten liian kuumaksi, että niin se tulee semmonen musta pinta, niin se ei ole hyvää sitten. Tuolle se ruppee siihen asettumaan. Pikkuhiljaa aika hyvää. Noin. Nyt se ruppee jo tirisemmän. Kohta se on kiantokunnossa. Tuolla on vähän vielä löysä. Tuolla nurkalla. Pannuakin pystyy kiantämään, jos levyy koko epasso ihan siihen. Tämäkin olisi voinut tulla perällä tehdä, vaan tuota niin aika iso on tämä pannu, mutta kyllä se tuohon mennö, että pyöräättelee sitä aikaisemmin. Sitten rupeaa vaan tuolta vähän tökkimään sitä ja kahtumaan, että niin milloin se on kiantokunnossa. Vielä saapu jonnin matkoa mennä. Ei vielä tapahdu mitään, mutta kyllä se tuosta. Lämpöä pikkusen pienemmälle ja tuota ne kokeilenpas miten se onnistuu tämä homma. Eli noin. Siitähän se lähti. Ja nyt sitten kun on tuo toinen puoli tuossa noin päin, niin tuota panemme siihen settarijuusto. Varmaan riittää 1 pala. Eli pannaan se tuohon. Ja sitten nämä liepeet, mitkä on tiellä, niin pikkusen aikaa hehkutellaan niitä, jotta niin
ne siitä paistuu. Taitaisi aika hyvä olla nyt, kun ne on jo jumahtanut tuolle, niin käännellään ne tuonne päälle tuolla tavalla. Ja sitten jos tänne päättyy, jääpi vielä enempi, nyt on aika vähän tuota tuossa, niin tuo kelepo ihan noin ne systeeminne. Ja tuota, niin sitten pannaan tuohon vähän kinkkua tuommoista suikalle, että tässä pystyy näitä täytteitä käyttämään ihan mitä keksii sitten siihen. Nyt se hurahti tuonne tuo möykky, otetaanpa se pelastettaa, jos se vielä lähtee sieltä. Niin näkyy olevan tuommoinen vähän isompi. Tulee hän nyt pois sieltä. Ja pannaan tuonne kyytiin tuolla tavalla. Noin, ja tuota niin sitten annetaan pikkusen lämpöä tuolla. Ja tuota otetaan tämä toinen puoli täältä ja käännetään se tuohon päälle. Tuolla tavalla. Sitten painellaan vähän tiiviimmin se tuohon noin ja tuota niin ihan pikkusen ruiskautetaan voita sinne sekkaan tuohon kehälle, jotta niin saadaan sitten semmonen pikkusen kovemmalla lämmöllä niin semmonen hyvä pinta noihin leipiin, kun ne on sillä kananmunalla voijeltu. Tuota vaan pyöritellään tuossa ja tuota niin katsotaan, että se tullaan hyväksi tuolle. Se tullaan aika semmonen mehevä. Tämmösen voi vaikka aamupalaksi vientää, ei ole kovin vaikea. Ja aikoo mennä kaikki ne ehkä semmonen 10-15 minuuttia. Tosiaan pitää vaan lämpötilaa olla semmonen sopiva, jotta niin liian kuumalla sitä et aina ruveta tekemään, että sinne pitää tuota niin sitä vähän petrata. Tuota puolta sopii vielä vähän tuota niin öyhyyttä siinä. Siitä tullaan aika näppärä kompakti paketti. Nostellaanpa se kohta tuohon lautaselle. Siinähän se tuota niin settari juusto, kinkku, tousti on kananmunalla ja tuota niin pannaanpa tuosta poikki. Katsotaan miten se näyttää tuolta sisältä käsin. Saiskohan sitä vähän nostettuakin, niin ei tai jos vaan leikataanpa tuosta vielä palaa nuippa, niin katsotaan se itse. Vähän tuommoisella pienemmällä. Täytteitä siellä on kovasti paljon ja tuota niin tarkistetaanpa sitten maku. Sehän se aina ratkaisee, eli tuota niin tuosta vaan sitten, jos ei tämä nyt ihan räjähä käsiit. Joo. Vaapi kyllä sanoo, että niin kannattaa kokeilla ainakin. Aika tukeva on ja tuota tämmösen kun aamupalana tempassa on, niin varmasti jaksaa ainakin puolille päivä. Joo. Tehdäänpä toinen vielä. Joo. Se ensimmäinen menikin tuonne taustalle näköjään sitten koemuastelun jälkeen, niin tuota tehdäänpä lisää. Eli nyt tässä on tuossa 3 kananmunnoa. Vähän suolaa, musta pippuria ja sitten laittoi vielä meeramia ja vähän oreganoa siihen sekkaan. Eli pystyy tuon soosin sitten venyttämään semmosesta, mikä on hyvää. Tuos vatkataan tuota niin munat vaahto. Ei nyt ihan vaahtoon tarvii, mutta silleen, että se on tuommoista niinku luirua. Tuo on hyvää. Sitten taas pannua varovasti kuumaksi tuolla tavalla ja tuota niin tyrkätään siihen voita.
voita malliksi tuolla keinoin ja pyöritellään se siihen. Käännetäänpäs kameraa noin päin, niin se näkyy sinne vähän paremmin. Sieltä tuli taustalta semmosia kommentteja, jotta näitä pitää vissiin tästä eteenpäinkin ruveta tekemään. Eipä siinä. Se on ihan hyvä juttu, kelepaa. Uusia patentteja pitää aina kokeilla, miten ne toimii. Katsotaanpas tuo voi kun ruppee tuohon kuplimaan tuolla keinoa, niin näkyy tuohon lattaan vähän jäävän noita entisiä riäppeitä, mutta se pääsi kuuluu asiaan. Vaahtoleivistäkin on erinäköisiä versioita olemassa, niin kannattaa kokeilla sitten, että mikä niistä on sitten hyvää ja noita täytteitä sitten vähän veivata sen mukaan. Mitenkä makuuhermo antaa myötä. Siinäpä se alkaa kohta ollakin ja taas pannaan pikkusen pienemmälle kolme kananmunnoa tuommoiselle pannulle, minkä halakasi ja mitä tuo nyt on. Jotta 30 senttiä, ei se, no joo, 30 senttiä karkeasti, pannaan se tuohon, tuossa noin päin ja sitten parit leivät siihen, eli ensin noin ja kastetaan se tuossa ja samaa sitten tälle toiselle puolelle. Ja käännetään tuosta takaisin. Tuohon jättää sen verran väliä, että se toimii niin kuin saranana siinä, että kun nämä leivät kääntyy sitten niin kuin yhteen, että se ylettää ja katkii tuosta keskeltä. Vai eipä silläkään nyt hirveästi tai vaikutusta ole makkuun, mutta onhan se hienompi. Sitten taas hehkutellaan tätä vähän aikaa tässä, että niin se rupeaa toimimaan tämä systeemi. Tuolta se rupee hyytymään pikkuhiljaa, niin taas tuo velli ajetaan joka paikkaan sille, että tullaan tasaasta. Jos siellä on semmosia aukkoja, niin ne mennään sitten umpeen tuolla. Noin. Siinä odotellaan vähän aikaa. Tämä pystyy tekemään silleen, jotta ei kasta tuota leipää, niin kuin tuossa kananmunasoosissa. Eli suoraan länttee tuohon, mutta sitten toinen puoli tullaa vähän niinku paahtoleipä tyyppinen, mutta tuo kananmunakuorutus antaa siihen semmoisen paremman efektin vielä, että se on kahden puolen niinku kyllästetty sillä. Niin niitä kannattaa kokeilla. Tuollaisen pyöräättelyä tuosta ja taas lämpötilalla passataan sitä tilannetta noin päin. Niin sitten kun se alkaa siinä kääntökunnossa olla, niin ei mene pitkään ennen. Niin sehän aika äkkiä siitä tullaan. Pannaanpas kameraa tuohon asentoon tuolla viisiin, niin se varmaan paremmin näkyy. Nyt se saattaa ruveta jo irtoamaan siitä, että katsotaan kun saadaan tämä lastahässäkkä tuonne alle. Semmonen lasta, että se kääntyy kerralla. Niin kuin näkyy, niin pikkusen on väriä ottanut niin kuin tarvii. Sitten siihen taas noita kinkkusivuja vielä tuohon noin. Ja nämä lieppeet taivuttelua tänne leivän päälle sitten, kun se on ottanut väriin ja tuo toinenkin puoli pikkusen. Tämä on aika hyväksi osoittautunut tälleen, kun ei liian tummaksi sitä kärrytä, niin se olisi niin kuin noin. Ja sitten pannaan sitä tavanjuustoa. Tuo ensimmäinen versio oli se settariversio. Niin pannaan tuohon tavanjuustoa tuolla tavalla.
tuota vähän vielä sekkaan noin päin. Sitten jos tää haluaa virittää vielä, niin siihen voi vaikka ruiskata tuosta ketsuppiakin pikkusen sekka. Nämä on aika nopeita tehdä silleen niin kuin vaikka iltapalloiksi. Kahtapa elokuvaa eli rasvojen kanavaa tuupista. Niin tuota voi sitten märehtiä näitä männessä. Ja nyt sitten taas kun se on tuossa tilanteessa, niin käännetään tämä keksintö niin kuin leivät vastakkain ja tuonne jää tuo saranapuoli tuohon munakkaan sen noin päin. Ja sitten voi sen kipata ympäri, niin tullaan aika hyvää pinta. Toiselle puolelle pikkusen väriä, niin se on siinä. Katsotaanpas tämä, kun saadaan lautaselle, niin että millekä tämä maistuu. Joo. Kyllä se on ihan sopivata, että niin tuota eri täytteillä sopii vaikka minkälaisia visioita ja tuolla tavalla. Ei muuta kuin rakentelemaan. Hyviä iltapaloja. Ei muuta kuin palataan astialle ja tuota niin tehkää omia versioita, laittakaa kommenttia. Homeen juusto kävisi varmaan aika hyvin tuonne väliin kanssa tai tuommoiset, niin kuka niistä tykkää. Ja tuo kananmunan soosi kannattaa kanssa maastaa silleen, jotta, niin maastoon, jotta siinä on sitten erinäköisiä makuja, vaikka pinaattia tai mitä sinne haluaa laittaa kukaakin. Mutta siinä on se idea, että niin saapi sitten tehtyä tuommoisia niinku tolokun voi leipiä. Jaksaa kyllä, kun tuommoisen tempas on. Eipä siinä. Palataan astialle.